Tää mulla edelläkään me ottaa täällä herkkoja ostama täältä. Ja nyt tuolla ei tapahtu, että ohottua tapahtuu tuolla, mennään katsomaan. Poika, mitä ihmettä sä oikein teet? Mitä isä? En tee täällä yhtään mitään. Mä katson vaan mitä meistä puuttuu täällä. Me puuttuu. Sepä on ne hyvä juttu. Voi sitten mennä myöhemmin, mennä kauppaan. Mennä hakemaan niitä, mitä sieltä sitä puuttuukin. Ei okei, okay, mä mietin sen ilman myöhemmin. Joo, voiko lisätä siihen vielä uuden vessaan ja lisätä siihen tilaukseen? Sitäkin tarvitaan. No miksi sitä tarvitaan? Mä annan mennä ne huonoa kuntoa mennyt. Mä en sen siitä saa, kun valehtelee omalle isälle, niin siitä saa poika. Oi hemmetti. Oi hemmetti.